Tuolla näkyy nuo jäljet, joista joku on mennyt. Mun pitäisi nousta myös täältä laaksosta tonne Harjanteelle. Siinä on se ongelma, että sillä välillä tippuu aina vyötäisiä myöten lumeen ja se on aikamoista tarpomista. Sen päältä pitäisi helpottaa ja olla laskua sitten Saarijärven kämpälle. Tällaista on täällä Kilpisjärvellä ja vaihteeksi aurinko paistaa, kun useana päivänä on menty räntäsateessa tai raekuurojen piiskatessa eteenpäin. Niin. Tämmöiset terveiset täältä Kilpisjärveltä. Mikäköhän tuo vuori on? Ne on niin kummallisia nuo nimet. Joku Guarra. Se on. Ja näin tästä jatketaan matkaa. Lopetan raporttini täältä Kalottireitiltä tähän.